Hei, me ollaan nyt Hartolassa asuntomessualueella. Täällä on kokonaisuus, joka soveltuu niin vapaa-ajan asumiseen kuin kokoaikaiseen asumiseen. Tällä rantatontilla odottaa ihana kartanomainen hirsitalo, joka odottaa uutta omistajansa. Tuu mukaan, mennään kattoo. Vuonna 2004 valmistunutta kotia on viime vuosina päivitetty merkittävästi. Lähes koko talotekniikka on uusittu ja suurin osa pinnoista on remontoitu tyylillä. Nyt pääset muuttamaan lähes uudenveroiseen kotiin ilman remonttihuolia. Keittiön sydän on ehdottomasti leivinuuni sekä varaava takka-yhdistelmä, joka tuo lämpöä ja tunnelmaa. Novartin asentama Petra-keittiö on laadukas sekä nykyaikaiset kodinkoneet tuovat helppoutta arkeen. Asunnosta löytyy 5 makuuhuonetta. Järkevä pohjaratkaisu sijoittaa makuuhuoneet molempiin päihin taloa, joka mahdollistaa kaikille omaa rauhaa. Isoimman makuuhuoneen yhteydestä löytyy oma WC, suihku sekä vaatehuone. Avara olohuone on valoisa isojen ikkunoiden ansiosta, josta vuodenajosta riippumatta avautuu upea järvimaisema. Takaovelta kuljetaan suoraan rantasaunaan. Lapsiystävällinen ranta ja pitkä laituri tarjoavat paikan uimiseen, veneilyyn ja kalastukseen. Unohtamatta puukiuasta, joka tarjoaa lempeät löylyt. Arvonsa säilyttävä rantatontti, ekologinen hirsitalo ja kaunis jääsjärvi tekevät tästä kodin, johon on helppo rakastua. Pihapiiristä löytyy lämmin autotalli, autokatos 4 autolle, kasvihuone, maakellari ja marjapensaita. Aurinkoranta on nimensä veroinen, koska täällä aurinko hellii koko päivän. Aamuaurinko nousee takapihan puolelta ja voit rentoutua päivän päätteeksi etupihalla ilta-auringon loisteessa. Etätyö onnistuu rauhallisessa ympäristössä ja lähiluonto tarjoaa upeat puitteet vapaa-aikaan. Golfkenttä, ulkoilureitit ja Kalaisa jääsjärvi ovat aivan vieressä. Jos kiinnostuit kohteesta, löydät yhteystiedot alta.